Tänään. Tänään oli erittäin rankka ralli, jaloissa paino viikonloppu ja ajattelin lähteä sillä aika rauhakseen sitten menee. Ja no sitten tuossa puolivälissä rupesi tuntumaan ihan mukavalta ja otin siinä sitten pururadalla alamäkeen pientä välikiriä ja sitten ne muut naiset jäi siinä taakse. Ja siinä sitten kyllä sen jälkeen kun alkoi nämä pitkät nousut, varsinkin sitten sieltä järvenrannasta, niin kyllä meinasi tulla noutaja. Mutta onneksi pysyi sitten muut naiset kuitenkin takana päin. Minkä verran siellä oli miespuolista kirittäjää sitten? Ei ollut oikeastaan. Sen puolivälin jälkeen siellä sai kyllä aika yksin mennä. Että sitten tässä viimeisessä nousussa sain sitten niitä junioripoikia. Yhden sain siihen sitten kiinni, että sitten sain kiriapua, mutta muuten sai aika yksin kyllä mennä. Joo, minkä sai saa taktiikalla sitten kahteen viimeiseen osakilpailuun? No, kai se pitää lähteä tätä asemaa puolustamaan. Hyvä, kiitoksia, tsemppiä. Kiitos.